Arvardissa oli strategiosarjapäätöksiä, missä on tavoitteet ja keinot. Huomioitiin aika, raha ja sitten johtaminen. Johtaminen on se tärkein. Sijoitus on ainakin satakertaistunut. Tuo Percy Panaviksen what gets measured gets done. Jos jotain mitataan, se tehdään. Tällä se saadaan pienentymään se työmäärä puoleen, 30-60%. Eli mitä tapahtuu, kun sä saat firmaa pysyvän 0,5% säästö? Mitä se tekee niin DCF-mallilla, kun lasket se 1 000 000 vuotta eteenpäin? Niin se, no se, sehän voi nostaa kurssia 3-5%. Kaveri istui siinä ja ei kukaan jutellut sen kanssa, mä niin juttelen sen kanssa. Ja sitten päädyttiin tuulivoimaan ja tuleeko se Suomeen datakeskus. Mä sanoin, että se pitää sitten tehdä tuulella. It will happen, tämä kaveri sanoi. Taisi olla tämä Sergei Brin, että ainakin venäjäksi mä kiitin sitten spasiba. Ensin pitää puhua turve eri tieteissä ja otetaan luonnontiede, EU-tiede ja uskontotiede. Niin luonnontieteessä turve on organogeeninen. Mikä tämmöinen juttu, että ei Suomessa näin tehdä. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla jatkuu omistajateema. Nyt siirrytään tänne hallituksen puheenjohtajasfääreihin. Jakson nimi on Operaatio matkalla miljardiin. Ja mun vieraana on Juho Lipsanen. Tervetuloa. Kiitos, suuri kunnia päästä tänne. Tämä nimi on sun idea, eli sä ilmeisesti oot oppinut ruotsalaisilta kaikkia, mutta myös nimeämään projektit oikein. Eli tämä sun kirjakin on myös operaatio täyskäännös. Joo, tämmöinen slogani on, että elämässä saa maksimissaan mitä haluaa, tai maksimissaan saa aina vähän enemmän mitä haluaa. Että jos yrittää, niin kyllä yleensä saa enemmän. Joo, ja tämä sun edellinen kirja, jonka luin silloin 2008 laman korvilla, kertoi sen ajan trendistä, että firmat oli menossa konkkaa ja oli muutenkin ikävää ja rahapolitiikka ei toiminut ja sitten piti niin kuin kääntää se yritys käytännössä haudan partaalta. Ja nyt sitten me ei haluta tämmöisiä tylsyyksiä, koska näyttäisi, että tämä korona ei nyt mennyt todellakaan näin, että tässä saattaa alkaa niin kuin ennennäkemätön nousukausi. Eli mieluummin lähtisi hakemaan niin kuin miljardia. Niin, puhutaan mieluummin sitten siitä. Mutta onko tässä kirjasta kyllä kuitenkin? Kyllä siinäkin on semmoisia työkaluja, ja kieltämättä, kun sitten on 12 vuotta, kun on kirjoittanut, niin yhdessä tilanteessa, niin että mitähän mä kirjoitin, niin oli pakko lukea omasta kirjasta. Ei, tämähän on hyvä juttu, kokeillaan tätä ja toimii. Joo, mutta sä sitten elit, sanotaanko nyt ikävästi ruotsalaisten renkinä sitten ABB:ssä ja Telialla ja sitten osittain norjalaisten kanssa yhteistyössä tuolla Alma Mediassa, jossa olit siis toimitusjohtajan roolissa. Ja tietyllä tavalla sä olit kasvujohtaja, mutta sun rooli ehkä kuitenkin oli kannattavuuden kääntäminen, voisiko näin sanoa? Voi niin sanoa, ja mulla ei ole eläessä ollut ikinä yhtään suomenkielistä esimiestä. Et ollut sitten saksalaisia, jenkkejä, ruotsalaisia, you name it. No niin. Tai kaverit sanoivat, että kukaan suomalainen ei ole ikinä palkannut sua. Joo, mutta voisit noista sanoa, siis mä haastattelin Suomea mun kirjaani Uusi neuvotteluvalta, ja sä sanoit, että Percy Barnevik, ABB:n suuri mies, niin hän käytti tämmöistä ruotsalaista taktiikkaa kuin charm offensive, niin voisitko sä kertoa, mikä tämä on? No se on yksi semmoinen, mitä ihmettelin, kun mäkin olin talousjohtaja, ja sitten tehtiin isoa kauppaa jonnekin, ja tuli määräys, että mun talousjohtajana pitää olla yhteys asiakkaan talousjohtajaan. Mikä tämmöinen juttu, että ei Suomessa näin tehdä. Mutta siinä kerättiin, kun oli iso diili tai pieni diili, niin kerättiin vaikka 8 ihmistä, iso diili 16 ihmistä. Ja ne on yhteydessä sinne organisaatioon. Omalla tasollaan. Omalla tasollaan, ja sitten kun on johtoryhmän kokous, niin ainakin yli puolet on kuullut, että mikä tämä ABB on. Ja mä nyt ajattelin, mitä mä sitten teen. Sitten mä ajattelin, että mä soitan sille ja valehtelin, että mä oon tulossa sinne päin. Sitä varten menin, mutta meillä olisi tämmöistä niin kuin Suomen vientiluottorahoitusta ja Ruotsista tämmöistä. Oh, interesting. Ja sitten tapasin se talousjohtaja. Ja sitten mä sain myös tavata sen toimarin. Kun mä kerroin, kun ne ostaa meidän laitteet, niin se parantaa sun kassavirtaa näin paljon. Ja sitten kun tästä tehdään DCF, niin se nostaa pörssikurssi 5%, kun sä ostat meiltä. Kun meillä on tehokkaammat nämä käytöt, kun Siemensin kanssa kilpailtiin. Ja ei se nyt mun ansiota ollut, mutta yli 100 miljoonaa dollarin kauppaan se saatiin kotiin. Joo, no nyt sä oot tavallaan vähän pöysin painavik itse, niin tavallaan mä oon kopioinut sitä Suomessa. Esimerkiksi Sonerassa oli kerran yksi iso asiakas, ja mä tietysti pääjohtajan kanssa juttelin, ja
talousjohtaja jutteli talousjohtajan kanssa. Ja siihen aikaan oli firmalla vielä autoja, niin autokuskikin jutteli autokuskin kanssa. Ja sitten mä saan tekstari, että Juho, musta tuntuu, että ne ostaa meiltä. Älä anna alennuksia. Ei se ollut suoraan paljastanut se kuski, mutta sanoi, että niin teiltähän me varmaan tämä hankitaan tai jotain tämmöistä. Joo, se on tämä koordinointi neuvotteluissa on tosi tärkeää ja sitä suomalaiset ei ehkä oikein osaa. Että se ruotsalainen niin kuin diskuteerauskulttuurin yksi hyvä puoli, että tavallaan niin kuin joukkoistetaan se neuvottelu. Joo, ihmiset tekee bisnes keskenään, ei organisaatiot. Joo. Kyllä sä tarvitset semmoisen luottamuksen, että hei, okei, tämä. Joo, ja otetaan tämmöinen nopea detour tähän toiseen uusi neuvotteluvalta keissiin, eli mulla oli kunnia toimia ehkä sun komentoketjussa sitten sotilaana tässä projekti Moderna Tider, eli se ei ollut kyllä operation, se oli ehkä pieni miinus meille, että se olisi pitänyt nimetä operaatio Moderna Tideriksi, mutta tämä oli pörssiklubin naisjäsenyyden vapautus, ja sehän meni niin kuin komentokeskuksen suunnitelmien mukaan sitten, niin siinähän, mä otan muuten varmaan sen sinikorpeisen, joka meillä oli siinä apurina, niin puhumaan siitä yksityiskohdista, mutta miksi sä tästä nyt kiinnostuit, mitä väliä sillä, miten pörssiklubissa tehdään? No kun muutti ulkomailta, niin mut pakotettiin jäseneksi, että soitettiin, että olette pörssiyhtiön toimitusjohtaja, ja kuulut tähän, ja kuulun, ja yleisvaimon kanssa siellä käytiin, ja en kiinnittänyt asiaa siihen, että miehet on vain jäseninä, mutta sitten Eeva Ahdekivi sanoi, että joo, kyllä sulla on kiva kutsua meitä, mutta hän ei pysty kutsumaan ketään tänne. Ja ne säännöt oli kuitenkin, että alun perin ollut samat ihmiset, jotka antoi naisille äänioikeuden, niin perusti käytännössä pörssiklubin. Ja sitten oliko se 97, niin tuli joku tasa-arvolaki, niin piti sääntöjä niin kuin miesten jääkiekkojoukkueisiin ja muuhun pistää, jos on joku sukupuoli, niin silloin muuttui säännöt 97, että naiset ei voi olla jäsenenä. Ja jos näin rumasti sanoa, niin mun lähti se, että kyllä jäsenet pitää valita yläpään mukaan eikä alapään mukaan. Anteeksi kielenkäyttöni, mutta olin vihastuin siitä ja mulla on tytär, talousjohtaja, nyt on divisionen johtaja, toimitusjohtaja, aineista ja kyllä heidänkin pitää olla mukana siinä. Joo. Ja se oli alun perin perustettu tähän ja sitten mä luin niitä stadeja, niin siellä oli, että kun kysyttiin, mitä jäsenkunta on mieltä, että ei mitään naisia vastaa, mutta näinkin on hyvä. Eli siellä ei ollut semmoista niinku lukkoa. Ja sitten kun se oli päätetty, että naiset pääsee jäseneksi, niin myös ne, jotka oli äänestänyt vastaan, ne juhlisti sitä. Että ei siinä tullut mitään semmoista, että homma jatkui hienosti. Et aika tyylikkästi meni, mutta se tietysti vaatii, että viestintä pelasi ja saatiin kaikille sama tieto, että niillä voi olla sama mielipide. Ja hyvin nopeasti hallituksen kaikki jäsenet oli sitä sen puolella. Joo. Puheenjohtaja oli vissiin neutraali. Joo, kyllä kyllä. Happy end. Mutta siinäkin oli tätä tavallaan verkostoteoriaa ja eri charm offensiiveja todellakin aika monella tasolla. Joo, kannatti tehdä. Ja tietysti välillä joutuu astumaan jonkun varpaalle, minkä he edelleen muistavat. Joo, sori siitä. Mutta nyt on kaikki mun mielestä hyvin. Ja verrakkaa vaan, kuulkaa. It was worth it. Niin, Hannes jillettiin, että ei ole kivaa siellä. Näin. No mutta ei siitä sen kummempia tässä jaksossa, niin lähdetään sitä miljardia hakemaan. Niin mä nyt kattelin vähän tuota sun pitkää CVtä, niin ehkä ne on vähän tyylisiä nämä muiden renkinä olot näissä ruotsalais-norjalaisissa operaatioissa, vaikka siinäkin teit paljon tulosta ja lisäarvoa ja kaiketi miljardikin, vähintäänkin omistaja-arvoa nousi näissä. Ne ainakin sai seurata sivusta ja rinnalta ja mukana, miten se tehdään, niin joo, ehkä se rimakauhu putos siitä. Niin, otetaan tuossa sitten tämä koronaaria, niin siinähän on ainakin aineksia miljardiin, ellei ole Okio, niin mikä se semmoinen firma on? Tämä on 2008, meni hallitukseen, se oli tämmöinen entinen keikkalainen ja terveydenhuoltoalan yritys. Siinä oli muutama 10 ihmistä ja lääkärivuokrausta ja kehitettiin sille, mä olin puheenjohtaja, strategiaa ja muuta. Ja se meni sitten kehdosta hautaan tyyliin, että tuli päivähoitoon ja muuta. Ja sitten aika paljon enemmän sitten fokusta tämmöiseen, mikä on enemmän tutkan alla, radiologiaa, patologiaa, sen tyyppistä toimintaa ja perustrategiat tehdään kaikki vähän päinvastoin, kun valtio ja kunnat tekee niin kuin aikakäsitteen, rahan ja johtamisen suhteen. Että
Ja mitattiin, kysyttiin ihmisiltä ennen hoitoa ja hoidon vaikuttavuutta ja saatiin työkalut ja tämmöistä niin kuin hymy- ja nopeusteoriaa käytettiin. Myös päivähoidossa ja muussa käytettiin teknologiaa ja käytännössä ei tarvittu toimistoja, kun voitiin sitten kännykällä lukea ja hoitaa asioita. Joo, ja siinä oli sitten pientä pörssidraamaakin sitten ilmeisesti silmäasemaan listattu yritys osti. Me ostimme sen pois ja joku sanoi, että valtasimme sen. Mutta eli me myytiin ensin se päiväkotibisnes ja sitten hoivabisnes ja niillä rahoilla ostettiin sitten silmäasema. Nyt en ole enää hallituksessa, mutta 12 vuotta olin ja sijoitus on ainakin satakertaistunut. Vähän niin kuin Ilmatar Vindpau. Joo, mennään siihen kohta. Pakko sanoa, että noista julkisista ostotarjouksista itse on tässä neuvonantajana tämmöiselle ensimmäisessä First North Public Takeoverissa sitten tämmöinen jenkkifirma ostaa ne. Kyllä ihan täysin friendly dealille preemiolla. Mutta mä muistan ton keissin, pitsasinkin sitä siis aikoinaan, niin jäi vaan mieleen se silmäasema oli, siinä oli tämä niin kuin kaksi täysin eri bisnestä. Sulla oli tämmöinen kakkulan myynti ja sitten sulla oli tämmöinen niin kuin kirurgiset silmäoperaatiot. Ja sitten se tavallaan oli niin kuin hyvä tarina, mutta siitä niin kuin vähän veto katkesi aika vaiheessa pörssiin. Joo, meillä oli maailmanluokan liikkeenjohtaja Ulla Näpänkangas siinä ja ostettiin Medilaser ja pystyttiin laskemaan, että ne synergiat on todella huimat, kun tämän tekee tällä hymy- ja nopeusteorialla. Joo, ja sulla on tuommoinen, siis tämän Charm Offensiivin ja tasojen lisäksi olet jotain strategiaakin oppinut Harvardissa ilmeisesti, niin sanois nyt joku tavallaan hallituksen ja johdon välinen työkalu, että miten näitä strategioita jalkautetaan. No ensin on hyvä sopia, mikä se strategian määritelmä, mä huomaan, että se on joka firmassa eri, mutta valitaan mikä tahansa, mutta Harvardissa oli, että strategia on sarja päätöksiä, missä on tavoitteet ja keinot. Monella menee nämä tavoitteet ja keinot sekaisin, niin kuin jossain sote-hommissa. Tavoite, sitten pitää olla mittari. Ja sitten mahdollisesti onko se niin tärkeä mittari, että siitä voidaan palkita. Ja onko työkalut kohdallaan sitten. Yleensä tässä on strategia toteuttamisessa pienempi aina voittaa sen suuremman. Että jos sulla on visio sanoo jotain ja strategia jotain. Strategia on konkreettinen, se toteutuu. Ja niin kuin Percy Barnaviksi sanoi, what gets measured gets done. Jos jotain mitataan, se tehdään. Joo. Jos sua palkitaan golf handicapista, sä pelaat enemmän golfia. Ihan hyvä. Mä voisin ottaa tuommoisen. Ja sitten jos Sappi sanoo jotain, Sappi voittaa aina. Se tehdään just niin kuin Sappi sanoo tai miten Excelissä on nämä asiat. ABBs esimerkiksi, otat strategia, sitten pitää tehdä rakenne. Niin ensin muutettiin rakenne. Talousosasto laski luvut taaksepäin ja eteenpäin. Joo, monta kertaa. Ja sitten salainen kokous Lontoossa jossain hotellissa. Siellä kutsutaan juipit ja sanotaan, että sä johdat ja tuossa sun paperit. Ja kuka ei mussuta mitään vastaa strategiaa. Se oli tehty siinä. Okei, vauhtii. Toimii hyvin. Joo. Käyttänyt tätä samaa, että pienempi voittaa aina suuremman ja sitten pitää olla joku työkalu. Niin kuin David voittaa Goliatin, niin silloin oli linko. Että joku työkalu tarvitaan, vaikka lato. Joo, se on näin. Vähän voitaisiin suolata sun luvalla sotea. Mä haastattelin Elinaa Valtosta siihen ja hänellä ei ollut silloin 2 vuotta sitten mairittelevaa kuvaa sen ajan sotesta, joka oli siis tämä kokkareiden sote, eikä ole kyllä todellakaan nyt tästä uudesta sotesta. Että siinä jotenkin ehkä tulee, jos sun viisautta käyttää, niin jotenkin tuntuu, että siinä haetaan rakennetta ensin. Voisiko näin sanoa? Joo, se voi tehdä monella tapaa. Me haettiin tässä firmassa koronaariassa niin ehkä sellaista rakennetta, että lääkärit saa tehdä sitä, mitä ne rakastaa. Että annettiin niille työsuhdeautoja ja muita, ja hoidettiin se hallinto, mitä ne inos. Ja sitten mitattiin näitä asioita. Ja pyrittiin siihen kustannustehokkuuteen, että kuinka monta potilasta maksimoimaan sen, mitä se voi olla päivässä ja muuta. Että vähän niin kuin päinvastoin, jos nyt provokatiivisesti sanoo kunnat ja valtio tekee, että huomioitiin aika, raha ja sitten johtaminen. Johtaminen on se tärkein. Mikä monesti puuttuu tuosta sairaalaympäristöstä. Mutta minua on kielletty kertomasta totuutta tästä asiasta. Niin ei täällä, tämä on luottamuksen piiri. Voidaan intiimisti keskustella tämä sotekin kuntoon, mutta tämä musta ihan täysin ilmiselvästi sotessa sanoisin, että just tämä tavoite ja keino, niin mikä soten tavoite on? En mä tiedä, kukaan sitä, mutta mun mielestä se voisi olla, että tehdään Suomesta maailman terveen kansa. Siinä on sitten muutakin työkaluja kuin maakuntamallit ja nämä, että joo.
ihmisiä läski ja viina pois, niin joo, mutta tässä on mun mielestä ilmiselvästi keino on vaan luoda välihallintotaso. Ja sitten siitä niitä on kyllä onnistuneet, että esimerkiksi Sveitsissä kantonit hoitaa erikoissairaanhoidon, mutta Sveitsissä on älykäs sairauskuluvakuutus, jos on 3 tasoa. Sehän Suomessa poliittisesti mahdotonta, kokoomuskin varmaan olisi sitä vastaan. Mutta kukaan ei ole viittinyt tutkia. Silloin kun aikanaan muutin Sveitsistä Suomeen, niin moni poliitikko kysyi näitä, mutta ne alkoi aukottelemaan not possible. Täysin mahdotonta Suomessa, mutta sieltä voisi ottaa monta mallia, että kunnallisvero on 3%, maakuntavero 3% ja sitten muuttu 6-8%. Riippuu niin. Sitten voi kunnasta neuvotella. Ja kaupungin. Niin. Siellä pystyy neuvottelemaan myös veroviranomaisen kanssa ja sitten se kunnanhallinto. Okei, meillä on mökki Raumalla, siellä on 30 000 ihmistä, sama kuin Langnauman Alpis, missä asuttiin. Rauman kunnan palvelussa 5 000 ihmistä vissiin ja siellä on, mä tarkastin sen, 97. Mutta ne keskittyy johtamiseen, ei työntekoon. Joo, ja siis Nicolas Talebhan tästä Antti Hauras-kirjassaan kehui just Sveitsin rakenteita niin kuin antihauraiksi, eli tavallaan siellä on just niin kuin luotu näitä tasoja, mutta sillä tavoilla, jotka niin kuin ei tavallaan jotenkin ole myöhemmäisiä. Ihan turha keskustella, että erään ministerin, jolla oli Sveitsin passi, keskusteli, että mikä asia siellä on huonompi. Hän sanoi, että ainakin ennen oli naisten asema, mutta ehkä ei enää, että mutta ihan niinku, se taloustietämys, ihan niinku, mitä koulussa opetetaan, että siellä nuorisolla opetetaan, mikä on korko ja poisto. Ja koulustakin, kun tuli ruokalasku, niin siinä on materiaalkosten, zinsen, abschreibungen, korko ja poisto erikseen, vau. Wow. Joo, tuommoinen siis valtion niinku kuluanalyysi per palvelu, sehän on ollut ikuisuuden niinku hallitusohjelmissa tavallaan tavoitteena, että sä pystyisit laskemaan niinku veronmaksajille ja asiakkaalle sen palveluhinnat, mutta ei sitä kukaan nämä pystynyt meidän IT:n ihmemaassa tekemään. Sveitsissä kannattaisi katsoa, silloin hallitus 7 ihmistä ja pressa vaihtuu siitä, että se on johtamista, joo, eikä työntekoa. No tuossa koronaari oli onnistuminen, osittain olet siitä nyt vetäytynyt, mutta matka jatkuu ja tavallaan iso transformaatio aika lailla niin kuin nollasta, jos sillä vaan oli 10 ihmistä aluksi, niin aika lailla. Taisi olla vähän tappiotakin, mutta joo. Mutta sitten voitaisiin ottaa vähän samanlainen keissi, toi Ilmatar Wind Power, ja siinä on sitten ehkä rikos on vanhentunut, niin silloin kun se oli vielä helsinkiläinen holding-yhtiö, niin joku headhunteri soitti mulle, että nyt olisi Sami kuule se homma tarjolla, ja sitten mä katsoin, että en tässä ole mitään operaatiota, että en mä nyt tuu edes haastatteluun ja kiitos vaan, no, siis arvostin elettä, mutta ilmeisesti ehkä se ei siihen jäänyt ja olisi pitänyt katsoa, kuka siellä on chairmanina, eli sinä. Niin kerroppas vähän siitä, miten tämä 2019 oltiin 100 suurimman veronmaksajan joukossa, että maksettiin enemmän veroja kuin Vaisalla tai Sanomat, että meillä on huono verosuunnittelu, olisi sinut pitänyt palkata sinne. Niin, tai se ST1 porukka, joka ehkä ei maksa niin paljon. Joo, ehkä vaihtoehtoinen historia olisi ollut erilaista. Mutta nopea tausta, serkkuni Kalle, hän oli myös APP-töissä ja siellä piti olla joskus tehdä tämmöinen reverse mentoring-ohjelma, että nuoremmat mentoroi vanhempia, mut luokiteltiin vanhaksi. Hyvin. Asemani puolesta ehkä. Niin siinä aloitettiin kehittelemään semmoista kuin tämmöistä inkubaatiohommaa ja siitä syntyi käytännössä APP New Venture. Ja sitten kun oltiin Suomessa 10 vuotta myöhemmin, niin hän kaverinsa kanssa perusti tämmöisen tuulivoimayhtiön ja sitten tuli soitto, että hei, sä oot niitä harvoja, joka edes jotain tietää tuulivoimasta, että susta tulee puheenjohtaja. Aha, selvä. Joo. Ja sitten tasan 10 vuotta sitten perustettiin se ja ensimmäinen mylly nousi Luhankaa 2014, että siinä meni paljon aikaa. Ja niitä töitä, mitä ollaan 2010 jo tehty esimerkiksi Alajärvellä, niin nyt on luvat tullut sieltä. Siinä tulee toinen. Meillä on se eka puisto, jos tulee Suomen suurin, niin tuonne Oulun järven rannalle Kajaani-Pyhäntä, mistä Google ostaa sähköt. Ja seuraava tulee Alajärvelle, sama suuruusluokka, 300-400 miljoonaa, ja sitten tulee Iihin saman kokoinen. Mä oon sanonut, että tämä operaatio matkalla miljardi, ihan mikä luku tahansa, liikevaihto, tulos, tappio, big numbers plus or minus doesn't matter. Ollaan, joo, matkalla miljardia. Joo, mieluut ei tappio. Ja siinä se juju ehkä on ollut, että nyt kun tämä Google-puisto tehdään, niin puhutaan merituulivoimasta ja sitten, että on maalla. Niin mitä me tehdään? Me tehdään merituulivoimalla maalle.
niin kuin ranskalaiset kollegat sanoivat, että vau, wow, tämähän on, sehän on paljon halvempaa ja kustannustehokkaampaa. Joo. Se on yksi Euroopan suurimpia puistoja, mikä valmistuu ja viimeisiä myllyjä pistää just kasaan. Joo, isoja siipivälejä varmaan. No ne on tuota Eiffeltornin korkuisia. Joo, mä tässä juttelin Eija-Riitta Korholan kanssa. Me lähinnä niin kuin mielisteltiin ydinvoimaa, joka mun mielestä onkin ihan mukava. Energia toki sen tuotantokustannus on himppasen iso, kuin jos koko pääomakustannus sillä allokoidaan. Mutta se hyvä puoli, että se on päästötöntä niin kuin hiilimielessä. Mm. Ja sitten tuossa siinä Marjo Miettisen kanssa juttelin, niin hän sanoi, että tämä Power to X, eli vetypohjainen talous on niin kuin erityisen synergistinen tuulivoiman kanssa. Että siis mä mainitsen nämä kaksi vuoksi, koska Eija-Riitta oli hyvinkin kriittinen tuulivoimaa vastaan, ainakin siis silloin alkuperäisessä muodossa, kun oli 80 tuet ja muut. Ja nythän sitä, että se tilanne on muuttunut hyvin paljon, että se tavallaan ei tarvitse välttämättä tukia ja pyörii niin kuin jossain 30 kulurakenteella, niin mutta tämä pitääkin ottaa jakso tuosta Power to X:stä, että mä toivoisin, että yleisö ehdottaa mulle tästä asiasta. Mekin voidaan tehdä vaikka aito merituulivoimalla miljardilla ja sitten sieltä saa vetyä. No niin, mutta siis mä en tiedä tuosta hevohölkäystä tuosta ja haluaisin tietää, että pyytäisin, että Power to X-ekspertit itse ilmoittautuvat neuvottelijakanavalla. Se tulee tapahtumaan. Joo, ja se on mielenkiintoista sitten, että se voi olla, mullakin ollut vähän tämmöinen tuulivoimaa, niin kuin vähän negatiivinen asenne tähän tuulivoimaan, niin voi olla, että se on epärationaalista. Eli ja ainakin siis mä en ole nähnyt tätä miljardikasvua todellakaan silloin, kun puhuttiin muutama vuosi sitten, että selvästi todistettavasti oli väärässä. Mä olen tyytyväinen, että se isoin voimalla on nyt, että ensin tehtiin tämmöisiä pieniä 8 ja ne myytiin, jotta saatiin sitten sitä equityä tähän isoja. Joo. Ja tämäkin puisto, niin kuin tässä tehtiin finanssituote, joo, eli sitä on myyty eteenpäin, mutta tämä Alajärvi, niin siitä tulee enemmistö, eli sitten on independent power producer, mutta kyllä sitä sähköautoilu lisääntyy, niin eihän mitään järkeä venäläisestä tai kasakstanilaisesta hiilellä tehdystä sähköstä sitä ladata, vaan se pitää ladata tuulivoimalla. Joo. Tulevaisuus on tuulen. Näin. Mun ex-kollega Johannes Brunilla on muuten ruotsalaisten opissa, ei nyt mainita niiden nimeä, kun se on sun kilpailija, mutta siinä on kanssa äksiä. Terkkuja vaan. Kollega. Ex-kollega. Ja sitten ehkä tuo Hamina on pakko sanoa, oli tuo mun entinen pöyrykapitalin kollega, tuo Kuokkasen Antti, niin oli Stora Enson M&A-johtaja, kun tämä myytiin tämä vanha paperiteollisuuden tuotantolaitos isolla rahalla Googlelle, joka oli mun mielestä ihan käsittämätön diili, mutta osoittaa, että Googlekin nyt on aika iso peluri Suomessa, kun se tekee tämmöisiä megadiilejä teinkaan. Joo, mäkin katsoin, että mä olin 2015 ollut Hanna Kivele järjesti Googlen matkan tuonne Silicon Valley ja Google-kampukselle, niin siellä oli eri sessioita, sitten oli joku eksekutiivisessio, siinä yksi kaveri istui, dinosaurus, ja kaveri istui siinä ja ei kukaan jutellut sen kanssa, mä niin juttelin sen kanssa. Ja sitten päädyttiin tuulivoimaan ja tuleeko se Suomeen datakeskuksen. Sanoin, että se pitää sitten tehdä tuulella. It will happen, tämä kaveri sanoi. Taisi olla tämä Sergei Brin, että ainakin venäjäksi mä kiitin sitten spasiba. Joo, eli Googlen toinen perustaja. Parempaa venäjää kuin minä. Joo, tässä on verkostojen voimaa. Että siis me ollaan molemmat oltu paljon ulkomailla ja osin ehkä perheetkin kipuillut senkaan, niin mikä on eri tarina, mutta on sillä niin kuin hirmuinen arvo, että suomalaiset tavallaan saisivat mahdollisuutta verkottaa tuon ulkomailla ja tuoda sitä sitten tänne Suomen tasolle. Joo, musta tämmöisiin niin kuin matkalla miljardiin, niin sitä pitää asennoitua vähän, että se on niin kuin vuorikiipeily, että sä pistät basecampin sinne, sitten sä käyt kakkosta, harjoittelet, teet sitä reittiä, voi tulla lumivyöryä, välillä tulee, pitää kestää vähän merivettä ja muuta. Pitää vähän tämmöisiä täyskäännöksiä tehdä. Mutta ei se ole ikinä niin kuin tämmöistä, se menee näin ja näin. Et kyllä meillä Ilmatarissakin pari kertaa ollut, kun persut ja eduskunta pisti nämä syöttötariffit pois, joita muuten nyt ei enää tarvita, koska se teknologia on niin kehittynyt, että se on kustannustehokkain energiatuotantomuoto. No, vesivoima ehkä voittaa. Kustannustehokkuudessa, niin varmaan niin kuin operatiiviset kulut, mutta sitten joo.
miten niitä pääomikuluja allokoivat. Joo, mä ainakin haluaisin oman padon, olisi hyvä bisnes. Mutta tota, joo, mutta näin. Kuulostaa liian helpolta. Se onkin. Mä yritin myydä yhtä. Raippavero siihen. Yritin ostaa yhtä patoa ja järkytyin, koska siinä oli vielä mankala rakenne, niin tota, kuinka isolla rahalla se meni sitten loppujen lopuksi kaupaksi. Että, siis virtava vesi. Vähän puomea rattaita. Joo. Mä oon enemmän lohien kannalla. Joo, mutta olisiko tuo Ilmatar tuossa, kun tästä energiasta ollaan puhuttu ja mä oon tuominut ydinvoiman hyvikseksi ja mulle siis tulee siitäkin muuten puhumaan toi Meri Löyttyniemi, joka on niinku tutkijana tässä alueessa ja EUn taksonomiasta, että siellä nyt tapellaan, että onko ydinvoima puhdasta energiaa niinku samassa mielessä kuin tuulivoima, mutta mikä ei ainakaan ole puhdasta energiaa on turve. Ja meillähän hallitus melkein kaatui turpeen vuoksi ja tuota, siitä tuli draamaa. Ja huomasin vaan, että sä oot ollut Vaponkin, vai onko se enää Vaponin hallituksen puheenjohtaja. Niin uskallatko sä puhua tästä kansallisesta resurssista? Ensin pitää puhua turve eri tieteissä. Ja otetaan luonnontiede, EU-tiede ja uskontotiede. Niin luonnontieteessä turve on organogeeninen ja kasvaa, eli se ei ole fossiilinen eikä uusiutuva, mutta se kasvaa. Se kasvaa tuon verran vuodessa aina ja 50 vuotta, niin sitä voi kerätä. EU-tieteessä on fossiilinen, uskontotieteessä on paha. Sitten kun katsotaan turpeen päästökertoimia, niin se on tuommoista luonnontieteessä 90 ja luonnontieteessä puu on 130, puussa on suurempi päästökertoin, mutta sitten EU on päättänyt, että puun päästökerroin on nolla EU-tieteessä, eli sillä mennään näitä päätöksiä tehdään. Mutta käytännössä, kun turvetta poltetaan, se estää sitä lämpökorroosiota ja muuta, ja normaali on, että 50-50 puuta ja turvetta. Puun päästökertoin nolla, turpeen se 90, se on puhtaampaa kuin maakaasu. Tältä päästökertoin näkökulmasta. Sitten jos katsotaan turpeen määrä Suomessa, niin sehän on liian paljon rahaa. Se on 860 miljardia euroa, jos käytettävissä olisi 350 miljardia. Teolliseen, niin tähän maahan ei maannu niin paljon rahaa. Eli se on kolme kertaa valtionvelkaa. Mutta jos sitä haluttaisiin, turpeesta voi tehdä muutakin tietysti, kun polttaa, siitä voidaan tehdä. Nyt Vapo alkaa tekemään aktiivihiiltä turpeesta. Sitten käytetään just kasvualustoina ja sitten maatiloilla kuivikkeena ja monikäytännön materiaali. Irlannit ja muuthan ne on päättänyt, että he luopuvat turpeen käytöstä, mutta ensin ne kaivaa kaikki ulos. Mutta Suomessa on vähän niin kuin sama, että tässä olisi 800 miljardia öljyydi. Ei tehdä sille mitään, että pistää vero päälle. Ja toi on aika fiksu veto hallitukselta, että se on vero, koska kaikki tietää, että vain vero tappaa. Mikään muu sitä ei tapaa. Mutta siinä on paljon faktaa, tunteita, politiikkaa, mutta tietysti mielessä sitten pölhökustaa rooli, jos katsotaan luonnontiedettä. EU-tieteessä ollaan tosi good guys. Joo. Ja uskontotieteessä nyt, että se lopetetaan kaikki tämmöinen. Joo, toi on kyllä, siis tämä mullakin niin kuin tulee kognitiivista dissonanssia tuosta joka lauseesta, mitä sä sanot, koska mäkin olen siellä Jyväskylän turvealueella käynyt, jotka ei edes mitään soita, vaan ihan niin kuin, kyllä se näin on, että se on vähän niin kuin tämmöistä sammaleen tyyppistä kasvustoa. Ja, silloin kun mut nimitettiin Vapon puheenjohtajaksi, niin mä sain valtiolta tehtävän, että pidä huoli, ettei vesistöjä liata. Eli meillä oli tämmöinen ympäristötäyskäännös, että se ympäristölupaus, että mihin Vapo menee, niin siellä vede puhdistuu. Ne ei likaannu, ne on puhtaampia, koska siinä pistää sitten semmoisia puhdistussysteemeitä, että ne mekaanisia ja pintavalotuskenttiä ja muita, että ne hoitaa sen. Että se on se taku, että uudet alueet, ja nyt niitä vanhojakin on suljettu, missä sitä ei pystytty fiksaamaan. Joo. Eli ympäristötäyskäännös ja sitten Vapossa on tehty myös tämä talouskäännös osittain jo mun aikana ja nyt on myyty tiettyjä toimintoja vajalla miljardilla. No niin, joo, toi on kyllä
kai tuosta pitää pystyä puhumaan, siis se on mulle ollut Mä oon pystynyt kaikkien näiden ministerien kanssa, oli sitten Heidi Hautala, oli omistajaohjaus, niin ensin puhuttiin turve eri tieteistä, niin meillä ei ollut mitään riitaa. EU-tieteistä näin, luonnontieteistä näin. Joo, toi on muuten hyvä. Hän oli tosi ymmärsi asian ja sitten sanoi, että kun hän menee tuohon kameraan eteen, hänen tietysti puhuu, anna mennä vaan. Joo, ei järittää. Tässä käsittääkseni on sun Korholanin kulmassa, että haluaisi yhdistää näitä tieteitä vähän loogisemmaksi paketiksi, mutta se on politiikka, joka estää sen. Maailmassa on paljon, mitä tiede ei pysty selittämään. Taloustiedettähän tähän ei ole ikinä sotkettu, mutta se on noin paljon ja siitä on kartat, missä sitä on ja kaikki ei ole tietenkään hyödynnettävissä. Joo. Kaupallisessa mielessä, koska turve ei matkusta. Mutta niin. Puun päästökerroin on luonnontieteessä suurempi. Joo. Mutta EU on päättänyt, kun se poltetaan, se menee saman tien puuun. Ei mitään sitä vastaan, mä varmaan. Mm. Joo, ei siis pelkä polttaminen on pöljää, mutta tietysti bioreaktorin kautta se mustalipeen polttaminen on musta ihan ok, koska silloin siitä saadaan niinku kaikki raaka-aineet irti ja tisleet. Mutta mieluummin rakentamiseen. Niin, no ne tukkipuut. Paperiakin tarvitaan. Joo, niin otetaan vielä kolmas suomalainen, niin pääomasijoittajaksi varmaan voi kutsua juuri Partners, niin tehdään tämmöisiä tombstoneiksi näitä kutsutaan, niin tämä on tehty nyt sitten juuri Partners ja Ilmar Jensen toimesta, niin transaktio Suomen parhaan Agile-kehittäjän Nitor Groupin kanssa, ja sieltä tulee muuten Rami Sirkiä kertomaan mulle, että miksi kaikkien koodareen kannattaa käyttää Safea, ja täytyy mun vaan ensin opetella, mikä tämä Safe on. Ja juuri sitten on pistänyt sut CMNiksi tämmöiseen pieneen firmaan, mutta joka kuitenkin on matkalla miljardiin, niin kerropa se. Joo, se on spin-offia. Juurihan tekee tämmöisiä vähemmistösijoituksia. Eli ne on niin kuin, tukee sitä yrittäjyyttä ja muuta. Ja musta tosi hyvä malli. Aikanaan koronaari oli tehty samalla mallilla, että se yrittäjä tiesi sinne enemmistöomistajaksi, joka antaa sitten ehkä pitempää aikaväliäkin, että pääomasijoittamisessa on toi valuvika, että sun pitää aina myydä ne 7 vuoden tai jonkun vuoden jälkeen. Ja, kerran vaan onnistunut sitä pidentämään, että olisi pitänyt vielä onnistua toisenkin kerran. Mä olin semmoisessa Kattiino-niminen yhtiö, Esa Korvimaa pyysi siihen mukaan. Ja sitten jossain vaiheessa havaittiin, että hetkinen, täällähän on tämmöinen juttu, että mitäs nämä oikein tekee hallinnon automatisointi, että mitä se on. Ja kirjanpitoa. Joo. Ja kun mä olin aikaisemmin APPS 80-luvulla, niin automatisoi tehtaita. Kaikki oli reaaliaikaisesti tehtaassa, niin kyllä vähän potutti, kun toimistus meni eräajoilla ja piti lähettää Exceleitä ja muuta. Niin tämä AICO, Artificial Intelligence Coworker, käyttää Robotic Process Automationia. Eli se tarkoittaa sitä, että se hakee tiedon vaikka ERPistä, SAPista, tuo platalle, tekee muistion, vie kirjanpitoa. Niin tämä aika, tyypillisesti talousosaston kulut on 1,2–1,5% liikevaihtoisi miljardiyrityksillä tai 100 miljoonaa yhtiöllä. Tällä se saadaan pienentymään se työmäärä puoleen, 30–60%. Eli mitä tapahtuu, kun sä saat firmaa pysyvän 0,5% säästön? Mitä se tekee niin kuin DCF-mallilla, kun lasket sen 1 000 000 vuotta eteenpäin? Niin sehän voi nostaa kurssi 3–5%, eli se on no-brainer, ja tässä ollaan saatu, Suomesta on paljon asiakkaita, isoja firmoja, Fortumia, Nestettä, Sanoma just ja Bonnieria ja muuta, ja sitten on Ruotsissa asiakkaita, ja nyt tässä ennen Brexittiä perustettiin Englantin yhtiö, ja sitten ollaan fokusoitu Hollantiin, jossa ollaan saatu yksi maailman suurimmista yrityksistä. En tiedä, no sanotaan puolijohdefirma, jonka markkina-arvo oli yli 100 miljardia. Ja sitten ollaan saatu, se on vissiin julkinen, Jacobs Coffee. Ja sitten ollaan saatu, juuri eilen saatiin iso sveitsiläinen lääketehdas. Joo. Ja on meidän Nobelin palkintokin, että Axel Nobel joo. Asiakkaana, sen saa mainita. No niin, joo. Hyvä. Tämä projektin nimi oli muuten Project Nobel. Eli täällä on tämä oli joka vuonna vissiin 600 000 ja sitten yrittiin 1,2, mutta tässä koronan ansiosta toteutui melkein 3 miljoonaa. Ja joo. Ensi vuonna ollaan sitten tutkan yli ja meidän suurin kilpailija on semmoinen kuin Blackline ja
Niillä on vajaa 400 miljoonaa dollaria. Ja niiden market cap on 7 miljardia. Ja ne on 70 kertaa suurempia kuin me. Että jos me oltaisiin, niin meidän startup on arvo samalla kaavalla 100 miljoonaa. Siitä puuttuu vielä 900. Joo, siis mutta sä autat varmaan siitä sitten. Joo, tämä on siis, ei puhutaan. Mutta toivottavasti pidetään tarpeeksi kauan, koska Suomessa yleensä liian aikaisessa vaiheessa luvitaan. Ei me olla huonompia kuin muut. Joo, tämä vaatii. Ja tämä on kyseessä tämmöinen niin kuin jatkuvasti laskutettava ohjelmistopalvelu, eli SaaS, joka on niin kuin hyvinkin arvokas. Ja siinä on niin kuin pörssissä meiltäkin löytyy, niin kuin, ei nyt ihan noilla kertoimilla, mutta siis kymmeniä löytyy esimerkiksi Admicom, joka on niin kuin hyvin arvokas ERP puolella. Ja pakko tuohon muuten siis semmoinen anekdootti sanoa, kun mä olin vielä nuori 90-luvulla, niin mä olin tuolla Nokia Telecommunicationsissa kesätöissä, niin oli kyllä maailman tylsin duuni siellä. Mä olin nimenomaan tämmöisessä kontrolliyksikössä isoja laskuja, siis oli satoja miljoonia markkoja silloin. Laskuja niin kuin naputtelin siellä ja toivottavasti näin mene väärin, mutta siellä oli semmoinen todella rasittava jatkuvasti toistuva kaava kuin flash report, eli tehtiin niin kuukausiraportteja. Siinä oli, mä muistan vaan, että kaikilla oli ihan niin kuin hössön, hirveä stressi. Hössön ilman varmaa tietoa. Ja kauhean kuraa tuli ympäri maailmaa, ja mun piti niitä takoa johonkin helkutin niin kuin puolivilla se Exceliin, ja mä tuntin, että tässä niin kuin mitään järkeä, että tämmöinen nuori jätkä niin kuin pistetään pyörittämään ensinnäkin satoja miljoonia, ja sitten vielä tekee tämmöisiä flash-raportteja, mutta mä muistan sen stressin, mikä siitä tuli, että mä luulen, että se niin kuin kone hoitaa sen fiksusti, on niin kuin tosi iso. Tämä tekee, osa ihmisistä joutuu työttömäksi, mutta ne ei ole Suomessa. Ne on Puolassa, Romaniassa, Intiassa. Suomeen pitää palkata lisää koulutettua työvoimaa. Joo. Tämä on aika isänmaallinen teko, lähden siitä myös. Joo. Ja jos olisi sama markkinaosuus globaalisti kuin on nyt Suomessa, niin olisi tämä jo reilusti yli miljardin. No niin, siitä lähdetään, että siihen kannattaa mennään. Vähän, koska Suomessa on harvoja aloja, missä voi tehdä miljardin. Niin yksi on energia, yksi on terveydenhuolto, kauppa, vakuutus, missä nämä koronaari ja ilmaterrori, mutta tämä aika on niin global case. Ja kyllä mehän nyt kokeiltiin viime vuonna, että pystyykö tämä firma tekemään voittoa, ja me saatiin positiivinen kassavirta ja käyttökate. Että kyllä se pystyy tekemään voittoakin, mutta nyt satsataan sitten kasvuun taas, ja meillä oli parikymmentä avointa työpaikkaa, nyt on kymmenisen vielä, että uskotaan, että onnistuu ja ollaan palkattu Englantiin porukkaa, oma yhtiö siellä. Ja Joo, toi SaaS-malli on tosi mielenkiintoinen ja meillä on siis paljon materiaalia siis siitä, jos on niinku SaaS-yrittäjä täällä audienssissa, niin mielellään sitä juttelee. Ja sitten taas toi tekoäly on siis semmoinen, mä tein huvikseen, mullahan synkeä taustama on ollut tietotekniikan tippa ensiksi menossa ennen kuin rahoituksen pimeä voima ajoi minut sitten Lontooseen ja investointipankkiiriksi, mutta mulla on sen verran niin kuin nörttiä itessä, että mä osaisin varmaan vieläkin koodata jotenkin, niin mä kävin sen kansallisen tekoälykurssin ja nyt sitten ilmoittautukaas mulle, jos olette niin kuin, mä ajattelin Risto Linturia tai jotain vastaavaa, mutta voisi olla ihan niin kuin semmoinen niin kuin jäätävä tekoälykoodaaja, niin mielellään niin kuin juttelisin tällainen niin kuin aika syvällisesti, että mitä kaikkea voi tehdä näille systeemeille ja kenen systeemillä me mennään. Että mä tein esimerkiksi tuosta itseohjautuvista autoista, niin siinä keskustelin aika paljon, niin kuin, että Googlehan pyörittää siis sitäkin, niin kyllä Googlenkin tekoälykoodausjärjestelmät on aika vahvoja, mutta ei kuitenkaan ainoita. Niin tämä olisi niin kuin kiehtova jakso kanssa tehdä. Mä otan sen entinen talousjohtaja, niin mua kiehtoo se, mikä siitä tulee, se Ricardin säästö ja DCF-arvo. Että kun pääsee oikeille ihmisille puhumaan, niin nähdään, että tämä on ihan no-braineri. Joo, näin se. Kilpailu on, mutta meillä on hyvä porukka ja saatu hyviä rekryjä. Joo, mites sä oot jonkin verran vienyt noita niin kuin exit-päätyyn, mutta sitten mä saan ton Peteniemen puhun siitä, hän on niiden tilanteiden spessu. Chairman, vienyt nimenomaan pörssiin paljon yhtiöitä, niin onko sulla siitä niinku exit-dynamiikasta jotain? Tuossa nyt sanoit, että tätä sä haluaisit ainakin jatkaa. Mutta mehän yritettiin ilmatartarkin pörssiin, me saatiin niinku yksityishenkilöille myytyä tämä ajatus, mutta institutionaaliset sijoittajat, niin tämä oli 10 vuotta sitten, niin ei heillä ollut kukaan opettanut, ja mekin tehtiin ehkä se virhe, että me ei olisi pitänyt pedagogisesti opettaa, että mitä on tuulivoima.
Niin. Ja silloin oli kaiken näköistä hörhöilyä. Me vedettiin se takaisin, kaivettiin meidän, meillä on suomalaisia omistajia, niin omistajien kukkarua. Joo. Onneksi kaivettiin. Näin se on, mutta joskushan se on muuten advisorien kompetenssista kiinni, että tätä vinkki. Mutta se oli ehkä liian aikaista siinä vaiheessa, kyllä se tajuttiin, mutta saatiin hyviä partnereita siihen. Meillä tuli semmoinen kuin Susi, sveitsiläinen Sustainable Investment, niiden hallituksen puheenjohtaja oli Moritz Leuenberg, entinen Sveitsin pressa. Noniin. Ja heidän kanssaan me tehtiin se sitten Luhanka ja muuta, ja jossain vaiheessa nyt myytiin, ja se on mennyt eteenpäin. Joo. Näitä hyviä partnereita, ja sitten meidän tämä perustaja Kalle, niin hän on opiskellut Ranskassa, niin meillä on hyviä ranskalaisia partnereita, joka sanoo, big numbers, plus or minus. Joo, mutta tästäkin huomaa, että siis nämä kansainväliset verkostot on ihan jäätävän tärkeitä, ja tavallaan pystyy puhumaan jopa samaa kieltä, ja on jaettu kokemus. Niin, ja saksalaisilla pankeilla on paljon suurempi osaaminen, että se rahoitusmahdollisuudet, PPI:ta vastaan, joka saatiin esimerkiksi Googlelta, niin tietysti näkyy rahan hinnassa. Joo, hyvä näin. Mutta sen verran pakko toi... Ja sitten meillä on ollut hyvä hallitus, Timo Rajala, Pohjola Voimaa ja tämän tyyppistä, että ihan A-luokkaa. Hallituksen puheenjohtaja. Entinen, nyt mä oon, mikä mä oon, advisory boardin puheenjohtaja. No niin, siellä silläkin on arvoa. Tavannut valtiota ja Solidiumia, kertonut mikä tämä homma on, että se on osa sitä työtä. Joo, mutta tuossa mainitsin tämän Henrik Husmanin, niin pörssin toimarin, niin mä oon vähän kahden vaiheella. Puhunko niin kuin listautumismarkkinoista, jotka tuli kuumia, vai otanko mä tämän SPACin, eli tämmöisen niin kuin Special Purpose Acquisition Companyn, joka listataan rahasäkki, joka listataan ja saa mandaatiksi ostaa sillä rahasäkillä jotain. Niin. Tämä on niin kuin kiehtova konsepti. Aika paljon vaaditaan niin kuin luottamusintegriteetti, että se rahasäkki päätyy oikeaan kohteeseen, mutta ihan mahdollista. Voisi niin kuin ehkä joku sitä Suomessakin yrittää. Mutta matkalla miljardiin, siis siinä se exit on mun mielestä kuitenkin oleellinen osa ja paljon sitä niin kuin pohditaan, mutta sitten toi eksekuutio ei pidä liian aikaisin myydä, ei pidä luovuttaa, pitää kansainvälistyä, että suhteita pitää löytää se oikea niche tai alue, jossa on niin kuin Suomen on kuitenkin saari, jossa suomalaisin niin kuin voimi pystyy nousemaan ja mä sanoisin, että toi viimeinen noista on ehkä helpoin, eli tavallaan tämmöinen niin kuin globaalisti skaalautuva SaaS-bisnes. Kyllä, sieltä tulee varmaan kilpailu, koska muukin on tajunnut tämän. Joo, mutta siitä vaan kaikki pistää nollasta. Pystyy, se on mahdollista. Joo, kannattaa mun mielestä nostaa sitä rimaa suomalaisten yritysten ja ei pakko myydä, jos tulee hankaluuksia. Että ratkaisee ne itse, niin on parempi niin. Joo, mutta mulla on ollut tämä operaatio matkalla miljardiin aiheena tässä ja siitä tentattavana on ollut hallituksen puheenjohtaja moniottelija Juho Lipsanen ja pakko sanoa niin kuin jonkinlainen mentorikin mulle niin kuin näissä aiheissa. Kiitoksia. Oikeita asioita voi tehdä monella eri tavalla. Tässä oli yksi. Joo, no niin. Suosittelen. Joo, ja kun olette tänne saakka katsellut ja kuunnellut, niin laittakaahan nämä alustat tilaukseen, niin saadaan lisää sisältöä. Kiitoksia. Kiitos Sami.